Helmikuisena lauantaipäivänä lähden nallikarin edustalle pilkkimään. Tätä ennen olen saanut pilkillä vain yhden kalan, joten minulle riittää hyvin, jos saan tänään toisen. Eikä sekään ole aivan välttämätöntä.
Varikset ovat älykkäitä lintuja. Täällä ne ovat oppineet, että pilkkijät saattavat jättää sinttejä jäälle, kun siirtyvät uudelle reijälle. Tämä lintu tarkkaili tilannetta sopivan matkan päästä, ja kun näki pilkkijän siirtyvän, meni heti tarkistamaan, onko paikalle jätetty syötävää. Helmikuun aurinko lämmittää jo mukavasti, ja kun ei tuule yhtään, on vaikea uskoa, että pakkasta on kuitenkin toistakymmentä astetta. Ei tältä kallaa tuu. Eikä ole vissi oikein kukaan muukaan saanut. Ovat lähteneet jo pois. Sama kai se minunkin olisi lähtä. Etelä viti yksin tyhjiä reikiä päivystää. Mutta toisaalta ei voi valittaa. Hyvä päivähän tämä on ollut. Sää on ollut aivan loistava ja saanhan minä kalhan. Yhden. Mutta siihen pitää olla tyytyväinen. Ennen tätä päivää on saanut pilkkimällä yhden kalan ja nyt sain toisen, eli parannustahan tuli 100%. Kyllä siihen pitää olla tyytyväinen. Eihän sitä kalaa oteta, vaan se saadaan. Ensi kerralla saadaan sitten kolmas, no vaikka neljäskin. Mutta joo, eiköhän tämä ollut tässä. Kiitos kun katselit. Nähdään taas.